Jukka Tianen osallistui toukokuussa senioreille tarkoitetulle tietokonekurssille. Kurssi pidettiin Portugalissa ja kaikki kulut matkoineen ja majoituksineen maksettiin EU-rahoilla. Kurssin sisältö oli kuitenkin melkoinen yllätys. Kurssi alkoi 9.30, 10.00 tai 10.30. Vähän vaihtelevasti. Ja sen jälkeen 12.30 lähdettiin lounaalle, joka kesti vähintään puolitoista, mutta saattoi kestää 20 tuntia. Ja kun lounaalla oli vapaa viini- ja oluttarjoilu, snapseja eivät tarjoillut, mutta muuta kyllä. Ja sitä kannattiin pöytää niin paljon kuin kuka halusi, niin loppupäivä olikin sitten tämmöistä enempi ilosta meininkiä. Ja sitten kurssi loppui viimeistään 17. Ja sitten joka ilta oli kello 20.00 oli vielä dinner, jossa päti sama vapaa viini ja olutoikeus ja syötiin näissä ravintoloissa, niin kyllähän siinä kurssilaiset oli tyytyväisiä ilmeisesti, ainakin jos ei muuhun niin tarjoiluun. Mua käskettiin ottaa tai pyydettiin ottaa tietokone mukaan. Ja tietokoneella ei ollut mitään käyttöä, oli flappitaulu ja PowerPoint Show, jota Suomessa on käytetty 70-luvun lopussa. Se myöskin niin oli mulle hirveä yllätys, se kohderyhmä ja ne osallistujat. 25-vuotinen nuori. Mä kysynkin niiltä, että teillä mahtaa olla hyvät eläke-edut, kun jo 25-vuotiaana on eläkkeellä, mutta sitten kävi ilmi, että en ollutkaan eläkkeellä. Fasiliteetit oli varsin hyvät, siis hotellit, kuljetukset ynnä muut. Se ympäristö toimi vallan mahdottoman hyvin, mutta ei sitä kurssilaisen kannalta kyllä, niin ei siitä ollut mitään hyötyä. Mä oon ollut koko ikäni erinomaisen Eurooppa-myönteinen, mutta joku roti tällä Euroopan unionin rahan tuhlaamisellakin pitää olla, että ei ole mitään järkeä, että hyvä asia tuhotaan tällaisella meiningillä, niin kuin tämä nyt uhkaa tapahtua.